hyvää joulukuun alkua. Minä olen Tonttu. Kyllä, aivan oikea sellainen, ja minä työskentelen Pukin pajassa. Itse asiassa olen hänen neuvonantajansa. Lähin neuvonantajansa. Olen Pukin kanssa hyvissä väleissä, mutta aina se ei ole ollut niin. Antakaas, kun kerron. Elias istuu sohvan nurkassa ja juo kahvia ja kirjoittaa pieneen vihkoon päiväkirjaa. Hänen vieressään on musta karvaturri, jota hän aina välillä rapsuttaa korvan takaa. Kahvikuppi, jouluhauva, jota paijata, ja viltti, täydellinen lopetus toiselle työpäivälle. Olin tänään toista päivää töissä Pukin pajassa. Unelmieni työpaikka, mikä olisikaan parempaa kuin olla avuksi. Maalasin puupalikoita ja siivosin vessoja. Toivon saavani hieman erilaisia työtehtäviä vastaisuudessa. No, kuulin vahingossa, että he meinasivat laittaa minut huomenna keittiöön, jotta näkisin eri tonttujen tärkeyden. Huomenna siis menen auttamaan keittiöön. Se kuulostaa ihanalta. Pääsen noiden ihanien jouluherkkujen keskelle. Ehkä jopa saan maistaa jotain. Torttuja, pipareita, pullia, puuroa. Minulla on nälkä. Toivon, että jos olen oikein ahkera ja teen työni kunnolla, saan varmasti paljon herkkuja. Ja ehkä jopa ylennyksen. Se on se, mistä unelmoin. Ylennys ja palkankorotus ja Pukin ojentama kunniamaininta. Huomenna annan kyllä kaikkeni. Rakkaudella, Elias. Elias laskee kynän kädestään pöydälle, lukaisee kirjoittamansa tekstin ja hymyilee ylpeänä. Hän katsastaa vieressään olevaa koiraa, joka nukkuu tyytyväisenä. Tonttu nousee hymyillen koiralleen. Kädessään kahvikuppi, kynä ja vihko ja jaloissaan villasukat. Tonttu hipsii keittiön kautta makuuhuoneeseensa. Keittiössä hän jättää tyhjän kahvikupin tiskialtaaseen. Pakuhuoneeseen astuessaan hän sulkee oven takanaan. Tonttu astelee sänkynsä viereen ja laittaa vihkon ja kynän yöpöydän laatikkoon. Lukiten sen sitten avaimella. Avaimen hän piilottaa patjansa alle, sillä ei hän halua muiden lukevan hänen ajatuksiaan. Hän laskee punaisen lakkinsa yöpöydälle ja kaivautuu vällyjen väliin. Hetken aikaa hän vielä makaa selällään ja selaa Instagramia, ja pelaa Subway Surfer. Hän laittaa herätyksen ja laskee puhelimen yöpöydälleen. Ennen kuin tonttupoika nukahtaa, hän kuiskaa pimeään. Huomisesta tulee hyvä päivä. Ulkona varjoissa liikkuu hahmo, jota ei kukaan huomaa, ja tuolla hahmolla on mielessään aivan jotain muuta kuin hyviä ajatuksia.